Nee. Tämmöset. Täällä on ulti paskaa tätä. Ok, kaksi kertaa pää. Tulee täältä keivistä. One enemy remaining. Spike down A. Hallis tulee sake. Hallis ainakin oli sake. Ruukeli. Heppy. That was good. Another round, yes? Another round, yes? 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 Another round, yes? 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 Go, go, go! Ui! Mulla on nälkä. Mullakin. Käymistä. Piper heitti sen tänne. Aalle. Jaha. Olisi pitänyt ostaa jotain ruokaa, mitä olisi vielä heti. Mä tulin tähän tälle. Mä olisin voinut tietenkin katsoa, että... Oi, pappa. Keskellä. Okei, siellä on niinku kaksi. Mitis? Älä peiteet. Toaster is broken. Toaster broken. What? Couple doors heistä. Age oli kans midis äsken. Siellä se on ruusu oikein. Herran jumala! Näkee heti mun hiiren! No siellä on. Aa, tuolla. Missä se toinen on? Ei mitään ideaa. Tuolla. One enemy remaining. Spike down mid. Herrat säkin ruusutaustiin nää. Joo. Spike spotted mid. Voi vittu. Ai niin, mä laitan tän. Onks niitä jotain aseita? Täällä on Phantom. Ei kai niin vielä oo. Mulla oli Phantom. Ai joo, mulla oli, totta. They don't have a single life worth saving. Niin oli. Sä voit olla drunk. Ose. Selamat, thanks. Thank you. Gotta go! Out of charges. Voi vittu mä noin. Ei mä riitäkään sitä. Mä tuolla A. Vaikka siis B. Vaikka siis A. Millisekunnilla, kun mä käyn koska mä olin A. Eikö mä olin B, eli se on A. Vittu kai. Mutta tiedä. Comes on point. Jep. Tai se on C. Tai sit se on D. Eikä on silti A. One enemy remaining. Kuka täällä oli? Viper ja... Keijo tais olla mitään. Keijo heitti kans sen puukon tänne. Jossain vaiheessa. Hello skinei vandali. Missä on Keijo? Keijo lähti salee. Keijo lähti salee tonne toiseen. Tuli pommi, niin se on varmaan pommissa. Voi vittu, mä tulin tänne asti. Sitten kaikki skinit on viety. Keijo. Ai onko se täällä vai onko se sillä? Ei oo meillä. 30 seconds left. Okei, nyt se on Keijo. Sillä. Keijo! Se taas vittu afki. No mä olin just sodamassa. Mutta eikö sulla neon, joku oli afki? Onko se ollut? Aikaisemmin oli
Vai. Niin se plänttää alle. Ihan varmaan. 10 seconds left. Save niin what? Reina lähti menee ja... Niin on lähti menee. Spike planted. Tosi kiva peli sitten taas. Ai siis ne lähti jo. Joo. Reina ei ole lankaan. Ei se spavunut. Tota on ruumaskini. Voin vaihtaa sun kai Elder Flamea. Saan mulle se defuse. No okay. Niin no. Aika söppöö näin. Ei mitään efektiä. Ei ole mitään vitu inspect-efektiä, voi saakeli. No nyt niillä on, nyt on kyllä kaikki taas täällä. Ehkä niillä oli ongelmia. Ehkä sen takia niille kestikin. Mähän sanoin, että niillä oli jotain ongelmia siellä. Paitsi toinen oli Venäjä, toinen ei ollut. Tai ehkä toinenkin on, en mä tiedä. Oi, kipuin. Mä luulisin, että meitä vastaan pitäisi pelaa About Five Stack. Okei. Okay. All on Viper Walli. Helen Viper Walli. Mut se on that midist, tai en mä tiedä mistä se on. Pitu kummallinen Walli. Koolissa. Alla. Tulee jo. Perse! Vittu mä oon pelaa tätä. Okei, 120 Sagein. Tapoin jo ne kaksi, mutta... Spike planted. No mä tapoin yhden teille. Ketkä lienette vielä elossa? Tää on halleis. Kaikki on tuolla. 117, okei joo. Se vipuska oli siellä. Tulee tuplilta. Viperi on spawnin suunnassa. Hei, ihana se laittoi tollasen pommin sulle, et se meni itestä. Sage wall. Don't wanna take you out, Sage. But I gotta... Phoenix, mitä sä sanoit? Yes, yes, don't wanna take you out, Sage, but I gotta. Yes, yes. Okay, Phoenix is in love with Sage. Chamber is in love with Viper. Let's go! Bella on Viper wall. Viper Ball on pystyssä. Varma tulee midistä. Tai sit tästä. One less. Midistä. Spike down B. Mä et... Someone's mid. Tuo tuo ikkunas, se on se ikkunas. Ah, tossa on yks, tossa on yks, tossa on yks. Aaaaah! Saa Reina oli midis. Okei, okay, on siellä ikkunassa. Joo. On vieläkin midis, siellä ei näy silmiin. Tässä on Spike. Onks tää mitään shoppailtavaa? Ai oho, ei se Ender Flame. 30 seconds left. Mä säästää, sillä taisi olla vandali. Mä oon shoppailemassa. Jää kattoo Spike. Se on sanoja taas tuo AFK. Ei oo, se oli mitään. Ei oo, mä näin sen. Se jätti mun kaksi abilityä. Varmaan säästää. 10 seconds left. Come on, Jet. You never lose. Let's do this. A little beast. I'm out of here. Ruusua ostaa. Mitä? Ruusua ostaa. Who needs what? Toistiin tarvitsee jotain. Okei.
Ei Tostina halunnutkaan mitään. Ei sitten. Mihin sä kuolet? Aa? Mä voin katto halli, mä voin katto halli. Kaukoa mä siirryn. Enemy spotted A. Spike planted. Vittu. Okei, okay. Reino on tuolla piilossa. Oi vittu, sillä on paljon abilitei. Last player standing. So close. What? Minne se sit meni se? Ai missä, aah, mä näin Viperin, mutta Viper kuolikin. Mä olet Viper oli vielä pointilla. Eikö sä tappanu se? Ei, mä tapoin Neoni. Mä tapoin Keijo ja Neoni. Ai oho. Ai oho. Who will I spot first? Mun ei olisi ehkä kannattanut ostaa sitä. Noi. Oh well. Viperi C nappaa. Someone's A. Enemy killed. Enemy A. Spike down A. Ah, ne on täällä. Someone's A. Meille? One enemy remaining. Joo, B-plantti, B-plantti. Spike planted. Ota reppari etous, Tiina. Tuus Tiina oli ulti. Vai saiko taas se ulti? No okei, en tiedä. Autsis, autsis. Mä voin nostaa. Need a drop, and I'm out. Thanks. Thank you. Gotta go! Gotta go! Whee! Haluatko sä tous Tiina opin, jos haluat katsoa sitä hallia? En, kun en mä osu mihinkään. Mulla on ulti. I win, we survive. Vai, prinsi seinää taas A. Come on, let's go! Mä tulee tänne. Running, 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 running. Spike planted. Running, running. Here we go. Pistu, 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 pistu. Oliks se sinne jo? Ei. Reina on tuo midis. Jaa. Mä osun se kertaakaan, viisi kertaa ammuin sitä. Mä oon tappanut nolla.
tässä koko pelissä. Vappu voi ostaa sulle, ettei vaan puutuu meidän ylirahat. Okei, okay, sitten. Vain. Tosti näin miehiin. Sometimes all I think about is you. Viperin seinät taas tää. Se ei ikään tuu tänne. Ei oikeastaan kovaa ikää. Spike planted. Mennään Viperin halseis. Varmaan poistu. Oh, Viperin näky taas vilahti. Joo, siinä kaksossa, tuolla ja tuolla. Viper oli siinä alapuolella holsseis. Tai niinku holssien siinä alla. Otun kovera, otun koveraassa. Okei, okay, näin. Ruusi juoksee. Hyvä Ruusi, sait tapon. Voiki kenssi. En tapo yhä. Jee! Please do not mistake my smile. I take this all very seriously. Tapoin yhden, kun sille ei enää ollut väliä. No, vappuostaa. Sitäkään vähän rahaa. Salamat, thanks. Thank you. Next mulla over? Ei, 8400. Joo, ne ei ole mennyt midistä käy kovin useasti. Menee valmiimpi kuin tuonne aalle. Ne aalle, jos ne lähtee vittuun sieltä. Enemy spotted A. Okei, joku kerta tuon saman. Mä pystyn puolustamaan sitä, kun ne heittää aina sen wallit sinne. Sitä pystyt kattoo. Mä luulin, että mä ihin tappasin ennen kuin se ehtii plänttää, mutta en mä ehtinyt. Reina on vielä. On tää ollu. Eikä ollu. No ainakin sinne se tappuu. Aa, Reina. Joo, Reina. Last player standing. Sometimes it be like that. Jep. When you try your best and you don't have to. Oliks Reina mun takana? Joo, varmaan. Keep breath, everyone. Your hearts are pounding. Mä voin nostaa... Mä voin nostaa kekoopi, jos sä haluat. Mä koski... Tuleeko kohan sama suunnitelma tällä? Helpompi vaan... Kerta mä voin nostaa. Kerta mä voin nostaa. Jos mennään molemmat seisoo sen toiselle... eri puolelle tätä aukkoa ja sit vaan... Judgetaan ne. Okei, nyt ne laittoi A, eikö B-llä? No vittu! Ne ei se tullut tänne. Joo, ne on täällä. Varmaan. Joo, täältä kuulee niin. Voi vittu, se otti mun abilti pois. Hyvä Ruusu. Spike planted. One enemy remaining. Hi, I'm pissed. Enemy spotted B. On kulmas. Haluuksia kuita. Mulla on jo ulti. Mullakin ulti, ota vaan. Yes. No, ensin. Shoppailemaan. Joku vei mun shoppailurahan. Last round in the half. Mä voin ostaa. Go, go, go. Joku tarvii. Tää on vika roundi. Startaa ability. Okei.
stability. En mäkää. Mä haluan laittaa tähän trapiin, vaan voit kyllä jättää. Aula taas Viperin seinä. Aula nukat tossa. Melkit kuolle Viperin. Miten mä en osunut tota neoniin? Haista paska neon. Spike planted. Saatana. Mitä? Ai vittu! Senkin kakkapäällä. One enemy remaining. Mä olin vittu mun ultin. Veri ruudistat. Mun käyttelee vähän abilitee. Mä käytän mun ultiin. Kuolkaa kaikki mun laseri kakkapäällä. Lasketaan kai tää ability useke, kun ampuu tää. Ampuu niin saatana nopeesti. Joo, laskettiin selvästi. Mitä? Laskettiin selvästi ability useks, kun käytti ne kaikki tuolla. Lasketaan. Siis totta kai lasketaan. The chamber. Hei kohon. I'm out of here! Se ei merää, mistä hyvä tähän build usage teille. Go! Aha. Se olikin tuolla. Ammuin aivan väärään kohtaan. Aha. Olipa brutaali. Oi! Oh no, oh no, oh no! Why all dead? Mä en tappanut Reina, vaikka mä kuulin ne. On niin paska tuohon sillä meni. Mä ammuin väärään kohtaan. Okei, we know the drill. Stick to your roles and we'll crush it. Ostetaanko se? Miten me ostetaan? En mä ainakaan osta. Onko omasta vai shieldiltä muuta? Mä oonko mä täällä? Tää sheriffille ton marsali. Mennään. Mä käyn long hallis kattoo. Ei oo ketä, tyhjy. Ei oo on alla. Reina on myös alla. Okei, 52. Saat ruusu B:lle. Ai oho. 52 KO:n. Silloin Spike down mid. Ei kyllä enää KO, kyllä enää alla. Last player standing. Varvasi, että se oli siellä. Katoin sinne kaksi kertaa. I got your backs. Just, you know, from the front. Mä kyllä saan ottaa meidät kiinni.
Tämä on tosi vaikea mappi hyökkäjille. Eikä oo. Tähän attacking side. No. Pitäis olla smokeit. Mihin me hyökätään? Quick feet, quick trigger! Mennäänkö sä? Meillä on smokeit. Joulisen kimppuun. Ei me kyllä. On. Uhaa smokeit. Jetti. Ei ku on siis jetti. Mä haluun aseen. En mä haluu kaa. Kaksi kertaa päähän. Ampu kaikki kolmea päähän. Me kuoltiin hienosti tollaseen jonoon. Jep. Joku oli Double Doors. Toi nauraa meidän kuolleen ruumiille siinä. Hahahaha. Mikä lainappi. Laura on sen vaaroille. Hyvä, et sä heti tiesit. Mikä se on? Totta kai mä heti tiesin. Hyvä. Oi, mä vein sen. Minäsi edestä. Nokkasi edestä, kyllä. Ui, hei. Oi, fucking hell, mä en katso. Mä en katso just mappia, et mitä te tusaa. Okei, Viper oli elbowssa. Mikä on elbo? Elbo. Ketä poliise? Onks sit niinku poliisikoira? Viper tuli takas. Meni spawnin kautta. Down. My city needs me. I can't be away for long. Let's send this. I can't quickly. Be away for long. They are so dead. Ei, oh, mikäs se on? Sehän oli minun peittoni. Mä saan sen näkyy tää punainen piste, mä oon vaihtunut asetukset, se on vihreä piste. Tää silti punainen tässä. Oi vittu. Minne, mistä vittu se heitti tuon flashin? Mä pränttää tähän. Mhm. Ulttasinpä nyt sitten. Reina tuli Double Doors in midi. That was embarrassing. Mulla on spike katsottu. If you are not doing well, keep trying. We must keep up appearances. Mistä aseesta? Tästä Ender Flameista. Lohi. Lohikuormes. Se heiluu liikaa. Kuormes. Hei, laita kolo toho. Laita kolo toho. Täällä on jo kolo. Ai jaa, laita kolo toho. Kolo on kyllyssäs. Eyes off me. Kolo toho. Ai se peitti koko kolo. Reitetty kova. Kattokaa, mä tein tänne peukkukolan. Vahas tyllykkä.
Lähetäänkö pois? Lähetään pois. Mennään kotiin. Ne on aina. Ne on aina siellä. Tänne pushaa. Varo, varo! Mitä sä teet, vappu? Mä olin nyt ampua. Mä kuulin, kun se meni siihen. Mä olin menossa ampua, mutta siis joku ampui mua midistä. Selkää. Ah, joku ampui mua nesteistä, niin sit mun oli pakko kääntyy. Jep, ja sit mä hämmenyin niin vitusti se tappoi mut. Oisit tehnyt jotain. Mä ampuin 120. No. Come on, let's go! Welcome to mine. Taken out. One enemy remaining. Se oli midis. Kävelenpä tähän ilman, että katson ollenkaan. Jep. You died. I did. Match point. Let's end their misery. Match point. Miseriki. Haluatko joku, että mä ostan mulle täydet rahat? Mitä vittua? Tuo ei enää viikään. Kuka droppasi jotain aseita? Onko joku droppanut jotain aseita? Ei. Oi kakkamyyrä. Hyvä, että pushaat siellä sen Spikein kaudella. Oh, never mind. Hyvä entry. Eikä tää ollut tässä. Tulee nestistä. Mitä vittu kuolee? Mä ammuin sitä koko lippaa. 27 kutii. Aika tylsä peli. Mä tapoin paljon. Mä en vittu tyli nähny ketään. Mutta tää on varmaan vähiten kuolema. Mä en myöskään tehny mitään. Look at that. Oho! Ruusu 18! Oho! Yeah. Mä sanoin, että mä tapoin paljon. Mm-hmm. Oh, mulla on ku titteli Electrifying! Yeah. Okei, okay, mennäänkö me Borderlandsiin? Palataanko me vielä yksi?